Jenni, täällä Pohjoiskehän koululla, niin miten sä tiivistäisit Chrome OS-päätelaitteiden merkityksen ja roolin perusopetuksessa? Kyllä ne on ihan korvaamattomia, käytössä ihan joka tunnilla ja joka oppiaineessa. No mulla se Chromebook on kyllä niinku joka päivä aina ensimmäiseksi auki siinä työpöydällä. Se on mun työväline ja sillä mä valmistelen eri materiaaleja ja suunnittelen erilaisia Forms-kyselyjä tai teen erilaisia slide-esityksiä eri oppiaineista. Chromebookin edut oppimiselle on ehdottomasti niiden helppokäyttöisyys. Ne on nopeasti otettavissa omasta pulpetista esille ja ryhtyä töihin. Ja sitten se, että niillä pystytään tekemään yhteistyötä ja tiedostojen jakaminen, niin se on ehdottomasti näiden etu. Meidän koulussa Chromebookia käytetään paljon kirjoittamiseen ja esitelmien tekemiseen. Eli esimerkiksi suomen kielen tunnilla, kun kirjoitetaan aineita, aika iso osa niistä kirjoitetaan Chromebookin kanssa. Tai sitten eri reaaliaineissa, kun tehdään esitelmiä, niin niitä tehdään slidesia. Ja tietysti se slidesin etu on, että kun tehdään ryhmässä niitä esitelmiä esimerkiksi, niin moni oppilas voi tehdä sitä samaa slidesia samaan aikaan. Parasta Chromebookin käytössä on ehkä se, että mä pääsen vähän vakoilemaan välillä oppilaiden työskentelyä ja antamaan sinne jo pieniä ohjeita. Pääasia on mun mielestä kuitenkin se, että olisi Googlen sisältö. Että vaikka sulla olisi erilainen kone, niin sä pystyt kirjautumaan sillä samalla ja tekemään ne samat tehtävät. Chromebookilla varmaan eniten käytetään Docsia ihan niin kuin tekstitiedostojen luomiseen. Slides on toinen, mitä oppilaat tekee paljon. Sitten tietysti se Classroom on siellä niin kuin semmoisen käyttöön, että oppilaat saa niitä tehtäviä ja pystyy palauttamaan niitä. Esimerkiksi joku pieni testi tai osa kokeesta tehdään niin kuin Formsin kautta. No itse laitteessa on kiva kameratoimintoja, että löytyy 2 kameraa ja me ollaan hyödynnetty pienten animaatioiden teossa ja siinä se on ollut oppilaille kyllä ihan todella riemastuttava nähdä sitä oppimisen iloa, mitä se on omasta tuotoksesta saatu aikaan. Aika usein näkee oppilain myös sen kynän kanssa, että ne piirtää jotain juttuja näytölle. Että kyllä sekin on mun mielestä ehdottomasti hyvä, että se stylus on siellä olemassa ja sillä pystyy piirtämään myös, että kaikki ei ole aina näppäimistöllä kirjoittamista. No se käyttöjärjestelmä on hyvin samanlainen kuin muissakin. Jos olet vähän jotain kokeillut, testaat sieltä käyttäjällä, ei se rikki mene, jos sä yhden kerran väärää klikkailet. Sillä tavalla tsemppaisin. Siitä on valtava etu, että meillä on sama käyttöjärjestelmä oppilailla ja opettajilla. Tiedostot säilyy samanlaisina, kun mä jaan ne oppilaille. Eli siellä ei tapahdu mitään muutoksia, että fontti vaihtuisi tai asettelut muuttuisi, vaan ne on ihan yksi yhteen. Tämä on ehdoton etu. Opettajat, kun käyttää sitä Chromebookia joka tunti oikeastaan, vaikka oppilaat ei käytä, niin opettajan laitteessa tulisi tietysti olla vähän enemmän niin kuin tehoja ja resursseja siihen käyttöön. Vähän isompi näyttö ja tarkempi näyttö mahdollistaa sen, että siellä samaan aikaan on niin kuin useampia sivuja auki. Mä ehdottomasti kannustan kaikkia ottamaan Chromebookit ja Google-oppimisympäristö käyttöön rohkeasti. Se on aika äkkiä otettavissa haltuun ja ajattelisin niin, että pienellä perusasioiden koulutuksella pääsee siihen juoneen kiinni ja sieltä sitten yksi askel kerrallaan, yksi asia kerrallaan ottaa haltuun. Ehdottomasti kannattaa. Sitä pystyy käyttämään niin moneen eri asiaan. Vaikka ei oppilaiden kanssa tehtäisi varsinaisesti tehtäviä, niin se on opettajalla, se on se mun kansio, se on se mun mappi, se mitä mä kannan kouluun mukaan. Ja mä löydän sieltä kaikki tarvittavat. Mä voin näyttää sieltä, me voidaan kuunnella sieltä, mä voin teettää. Jos ei mitään muut, niin mä näytän tehtävät, että tehkää nämä. Eli kyllä se pidemmän päälle kävisi aika haastavaksi, jos pitäisi ihan oikeasti palata siihen liituun ja tauluun.